Mitch Pelissier. Ja torjunta saa Madrad. Pääsyt Korisliikan vauhtiin kiinni. Vanhudis lähtee hakemaan doppia ja sen myös viimeistelee omiin Vanhudis. On kättä vastaan eturautaan. Kuutson levypallossa työntää todella nopeasti etukentälle. Jona Akamamuta tuo poistaa kuva. Tylysti kahdella yhtä vastaan. Näin! Anthony! Vaara tuplataan tuolla korinalla. Laine pelaa Vaaralle. Vaara lähtee koria kohti. Jake kyllä siitä melkoisen pommin. Kahdella kädellä Lukas Vaara menee sinne keskuun. Sinne Robertsonille, ehtiköhän pallon ehti, saa vielä heiton aikaiseksi, ja se menee koriin, Anthony Ikkarinen, vähän niin kuin frisbee, kiekkoa heittäisi tuollaisella, Robertson nappaa tuon pallon, noin siitä se lähti, Robertson 3 pisteviivan taakse, ja kolmonen pohjaan, tilanne